meininki. Täällä on jotain semmoista, mitä kotikaupunki ei tarjoa. Ja hän sanoi omien sanojensa mukaan nauttivansa täysin rinnoin tästä teekkarikasteesta, josta siis, niin kuin varmasti olen myös sanoneet, tamperelaisesta teknillisen yliopiston ensimmäinen vuosi opiskelijoista, eli Fukseesta, katsotaan täysipainoisia teekkareita. Ja nyt rupeaa näyttämään siltä, että hei, rupeaa näyttämään siltä, että meidän rupeaa loppumaan. Eli kaikki kastettavissa olevat sillat on kastettu ja me kastamme ulkomaalaisia opiskelijoita. Jos joukossa on, tämä on painavaa, jos joukossa on ihmisiä, henkilöitä, naisia tai miehiä, jotka ovat oikeutettuja teekkarikasteeseen, mutta joita vielä ei ole teekkarikastettu, niin pyytäisin heitä tänne kastamispaikalle. Jos hyvä ystäväni Jukka Grönroos, joka on aivan käsittämättömästä syystä ollut paikalla, Jukka, sua ei kastettu täällä 5 vuotta sitten, kun meidät kastettiin, sua ei kastettu täällä sen jälkeen. Olisi ihan mahtavaa nähdä sit jossain vaiheessa tuolla kasteessa, jos täällä on Jukka Gay kavereita, tuttuja ystäviä. Soittakaa sille Jukalle, että voi Keijo!